Tervetuloa kuulolle jälleen. Tänään keskustellaan voimaharjoittelun ja kestävyysharjoittelun yhdistämisestä. Onko mahdollista tehdä sekä voimatreeniä että kestävyystreeniä samaan aikaan, tai jos treenaat tavoitteellisesti eri voimalajeja, niin onko ylipäänsä jotain järkeä tai hyötyä tehdä kestävyysharjoittelua erikseen sinne sekaan? Kestävyysharjoitteluun ja voimaharjoitteluun liittyy toki omia tämmöisiä myyttejään, mutta mä näkisin, että etenkin voimaharjoittelu ja kestävyysharjoittelun yhdistämiseen liittyy myös erinäisiä aika sitkeitä myyttejä, niin pyritään niitä myös hieman käsittelemään tässä jaksossa. Mitäs Juho, paikalla jälleen? Kyllä. Puhutaan alkuun vähän voimalajeista vielä vähän samaan tapaan kuin siinä ensimmäisessä jaksossa. Nyt kun puhutaan voimailusta, niin me ei voi tietenkään puhua ainoastaan vaan vaikkapa voimanostosta, vaan täytyy ajatella tätä kestävyysharjoittelua vähän eri näkökulmista, eri lajeja koskien. Niin miten sä näet, että tämä kestävyyselementti ylipäänsä korostuu, kun me liikutaan näiden eri voimalajien välillä, mitä me esimerkiksi siinä ekassa jaksossa käsiteltiin ja käytiin läpi? No ensinnäkin se, että sä sanoit, että tähän assosioituu aika paljon kaikennäköisiä myyttejä, niin sehän on sellainen klassinen, että cardio kills gains juttu, että jos vähänkään erehtyy käymään kävelylenkillä tai ottaa juoksuaskeleen johonkin bussiin, niin siinä lähtee heti kaikki viikon aikana saadut gainsit pois. Niin se on sellainen juttu, mikä varmaan tässä heti alkuun kannattaa alasampua, että jopa tällaisesta niin kuin pienestä kestävyysharjoittelusta, aerobisesta harjoittelusta, niin siitä niin kuin suurimmaksi osaksi on vain hyötyä ainakin tiettyyn pisteeseen saakka myös voimaharjoittelun saralla. Eli siitä voidaan saada esimerkiksi palautumisen kannalta hyötyjä, mutta sitten myös se voi tehostaa mun mielestä aika hyvin noita eri voimaharjoitteluja tai voimalajeja, ja ihan jo sellainenkin, että jotkut saa siitä sellaista vaihtelua harjoitteluunsa vaan, mikä sitten pitää myös motivaation yllä niin kuin kumpaankin lajiin tai siihen voimaharjoitteluun, että siellä tulee sellaisia jaksoja, missä tehdään myös aerobista harjoittelua tai kestävyysharjoittelua, mutta myös sitten se, että siitä voidaan saada näihin eri lajeihin hyötyä. No esimerkiksi nyt voimamieslajeissa se voi auttaa siihen, että jos on tosi nopeatempoinen kisa, niin siellä palautuu lajien välissä vähän paremmin kuin sellainen, ketä ei ole koskaan tehnyt kestävyysharjoittelua tai mitään kardiota, niin sitten se voi olla ihan puhki ensimmäisen lajin jälkeen, kun siellä on joutunut vetämään vaikka rekkaa 60 sekuntia putkeen, ja sitten sulla onkin jo ihan 10 minuutin päästä tehtävissä vaikka joku tukkipunnerus tai maastaveto, niin sen on ihan käytännössä sitten huomannut, että se, kenellä on parempi peruskunto ja aerobinen kunto, niin se myös palautuu siinä lajien välissä paremmin ja sitten voi suoriutua sen kisan paremmin, kun ei piiputa heti siinä ensimmäisten lajien kohdalla. Kyllä. Tuohon olin tulossakin, että toki kun me tarkastellaan näitä eri voimalajeja ja minkälaisia vaatimuksia niissä sitten kilpailutasolla on, niin sieltä, jos vaikka sitä voimanostoa ja vahvinlajeja verrataan keskenään, niin vaikka kumpikin vaatii tosi tasokasta maksimivoimareserviä sinne pohjalle ja kummassakin lajissa testataan myös maksimivoimasuorituskykyä, niin vahvinlajeissa on toki se ero, että sitten taas niiden lajien sisällä kilpailussa on enemmän vaihtelua ja esimerkiksi hapeuttokyky sitten näyttelee suurempaa roolia siinä mielessä, että se pelkkä maksimivoimasuorituskyky kaikissa lajeissa ei riitä, vaan sun täytyy esimerkiksi sitten jaksaa työskennellä jonkun vaikka 15-60 sekunnin sisällä erinäköisissä suorituksissa. Ja silloin, jos se sun kuntopuoli on todella surkeassa jamassa, niin kovillakaan maksimivoimatuloksilla ei todennäköisesti pysty voittoa viemään. Ja nythän kansainvälisissä voimannostokisoissa on tullut käytäntöön nyt viime vuosina se, että siellä on niin kuin A-flightti tai tällainen prime time-sessio, missä on ne parhaat nostajat, ja se on aika lyhyt se nostoryhmä, että se on mun mielestä 8 nostajaa ollut nyt viime vuosina, niin etenkin sitten isommilla nostajilla siinäkin huomaa sen, että
tulostaso alkaa hiukan heikkenemään, tai voidaan jättää vaikka viimeiset kyykyt ottamatta siellä superraskaassa sarjassa, niin tällaisessakin se, että sulla on se hyvä peruskunto siellä taustalla, niin se voi auttaa kyllä niin kuin ihan voimannostossakin siihen, että sä selviät vaan sellaisesta tosi nopeatempoisesta flightista, etkä ole sitten piiputtanut heti siitä, että sä oot käynyt ottamassa yhden maksimi ykkösen siellä lavalla. Niin mun mielestä niin kuin, ehkä tällaisessakin tilanteessa, vaikka voimannostossa otetaan niitä ykkösiä, ja ehkä historiallisesti siinä on pitkä taukokin siinä välissä, niin tuollaisessa tilanteessa se voi auttaa kuitenkin, että on myös sitä aerobista kapasiteettia siellä taustalla, ja sä ehdit palautua siinä muutaman ykkösen välissä. Kyllä. Eli vaikka se oma voimalaji tilanteesta riippuen vaatii erilaista niin kuin kestävyyssuorituskykyä ja kestävyyskuntoa sinne pohjalle, niin kaikissa tapauksissa siitä on jollain tasolla hyötyä. Se sitten tietysti lajikohtaisesti vaihtelee, että millä tavalla se näkyy joko suoraan tai epäsuorasti siinä lajisuorituskyvyssä. Toi oli hyvä tuossa alussa, kun nostit esiin ehkä perinteisesti voimalajeissa ja sitten niin kuntosalikulttuurissa yleisesti on kierretty sitä kestävyysharjoittelua siitä syystä, että on ajateltu, että se kaikki kestävyysharjoittelu sitten sabotoi joko lihaskasvua tai voiman kehittymistä siellä kuntosalilla. Iso kuva vaikuttaisi tällä hetkellä ymmärtääkseni siltä, että maksimivoimaa sekä lihasmassaa ja sitten kestävyyskuntoa pystytään kehittämään samaan aikaan, ja niillä ei ole juurikaan toisiinsa vaikuttavia, heikentäviä niin kuin adaptaatiomekanismeja. Ja suurimpia ongelmia tulee vastaan yleensä silloin, jos se kokonaistreenimäärä ylittää meidän palautumiskapasiteetin, eli se kuppi tavallaan sen kokonaiskuormituksen ja palautumiskyvyn suhteen tulvii yli. Tai sitten me yritetään niitä treenejä sitten käytännön tasolla ohjelmoinnissa ja viikkototeutuksessa tehdä esimerkiksi niin päin, että me yritetään vaikkapa tehdä tosi raakoja voimaharjoituksia heti sen niin kuin kestävyysharjoituksen jälkeen, jolloin meillä sitten on akuuttia kestävyyskuormituksesta johtuvaa väsymystä alla. Mutta käytännössä semmoinen niin kuin perusharjoittelija etenkin, niin pystyy kyllä varmasti tekemään yhtä aikaa esimerkiksi 2-3 kehittävää kestävyystreeniä ja sitten saman verran 2-3 kehittävää maksimivoima- tai sitten hypertrofista harjoitusta viikossa ja viemään tuloksia eteenpäin. Toki tässä sitten täytyy painotuksessa ja ohjelmoinnissa alkaa tarkastelemaan tilannetta tarkemmin ja yksilöllisemmin, mitä kovemmalle tasolle se suorituskyky menee jommassa kummassa tai kummassakin lajissa. Joo, tossahan on se, että punttisalilla on historiallisesti pelätty aika paljon sellaista interferenssiefektiä sen harjoittelun välillä, että jos treenaa vaikka maksimivoimaa tai lihasmassaa ja sitten tekee just vaikka aerobista harjoittelua siihen, niin nämä eri ominaisuudet vähän niin kuin kumoaa toisensa tai menee ristiin, ja silloin ne haittaisi niitä saatuja adaptaatioita. Mutta jos me puhutaan ihan tällaisesta niin kuin tavallisesta harrastelija-punttivoimailijasta, niin siinä ne määrät ei tule todennäköisesti missään vaiheessa menemään sellaisiin määriin, jotka oikeasti alkaa haittaamaan toisiaan. Et ehkä siinä vaiheessa sitten, jos puhutaan niin kuin oikeasti, että sulla on jotain kunnon kestävyysurheilutavoitteita, ja sitten sulla olisi vaikka tosi kovat voimailutavoitteet samaan aikaan, niin se voi olla sitten sellainen, että siinä kannattaa alkaa jo vähän miettimään, että alkaako ne hiukan syömään toinen toistaan, ja kannattaako niitä jaksottaa jotenkin. Mutta sitten jos kyseessä on just sellainen, että sä teet 3-4 punttitreeniä viikossa, ja siihen nyt tulee 2-3 aerobista harjoittelua viikossa, niin niistä ei sellaista kunnon interferenssiefektiä todennäköisesti saa aikaan edes, mikä haittaisi niin kuin molemmissa tulosten saantia. Kyllä. Nimenomaan sitten, jos ne kestävyys- tai voimaominaisuudet esimerkiksi on jo kovemmalla tasolla, niin sitten usein sen harjoitusvuoden suhteen sitä ohjelmointia kannattaa tarkentaa ja alkaa jaksottamaan sinne kestävyyspainotteisempia jaksoja ja sitten vastaavasti
voimapainotteisempia jaksoja tai vaikka sitten lihaskasvupainotteisempia jaksoja, jolloin pystyy puskemaan niissä yksittäisissä jaksoissa ja niiden jaksojen muodostamissa kokonaisuuksissa aina niitä ominaisuuksia vähän vielä voimakkaammin eteenpäin ja sitten siirtää vähän vaikka enemmän ylläpitoon sitten jollekin toiselle kaudelle. Toki tämmöinen vaikkapa kilpailevalle voimanostajalle ei ole arkipäivää siitä syystä, että meidän ei tarvi, ellei haluta, niin niitä kestävyysominaisuuksia taas sitten puskea niin kovalle tasolle, että meille riittää sen lajin näkökulmasta hieman maltillisempi, esimerkiksi hapenottokyky, mutta sitten taas todennäköisesti vahvin laji urheilijoille, niin siellä sitten taas vuositasolla sitä kestävyysharjoittelua joudutaan pähkäilemään ja ohjelmoimaan jo heti enemmän suhteessa siihen voimaharjoitteluun. Jos katsotaan vaikka näitä sun valmennettavia, niin laitatko niille yleensä kestävyysharjoittelua minkä verran, tai onko se sellainen, että se on vähän niin kuin defaulttina siellä, vai onko se enemmän sellainen, että jos siihen on kysyntää tai suoraa tarvetta, niin onko se sitten, että sitten aletaan ohjelmoimaan sitä, vai onko se sellainen, että sä yrität saada vaikka katsoa, että tulee vaikka tietty askelmäärä täyteen valmennettavilla, että siellä on jotain arkiaktiivisuutta, vai onko se sellainen, että ottaa pari kertaa viikossa sitten vaikka 15-20 minuuttia jotain aerobista harjoittelua siihen päälle, tai niin kuin miten käytännössä sä lähestyt tätä kestävyysharjoittelua? No se riippuu kyllä tilanteesta, että mulla on näitä kaikkia, eli jonkun kanssa mennään tilanteen mukaan, katsotaan mikä se arkiaktiivisuus on, ja sitten taas toiselle saatetaan ohjelmoida kestävyysharjoittelua. Eli tässä toki sitten se tarve sekä sitten toiveet vaikuttaa siihen käytännön toteutukseen. Ylipäänsä mä sanoisin, että jos puhutaan voimailijoista, niin se hyvä lähtökohta voisi olla siellä arkiaktiivisuudessa, että meille tulisi päivittäin se 7 000–10 000 askelta tai sitä vastaava arkiaktiivisuus täyteen. Se 10 000 askeltahan ei ole mikään semmoinen varsinainen niin kuin maaginen raja. Se on tainnut jäädä elämään jostain tämmöisestä niin kuin median mainoksista tai jostain, muistaakseni jostain menneiltä vuosikymmeniltä, mutta kokonaistutkimusnäytön mukaan vaikuttaisi, että jossain siellä 7 ja 9 000 askeleen välillä käsittääkseni puhutaan semmoisesta sen suuntaisesta arkiaktiivisuudesta, jolloin sitten saadaan vielä merkittävä parannus etenkin terveysvaikutusten näkökulmasta. Ja suurimmat vaikutukset toki ihmisille on siellä, että jos me siirrytään vaikka 2,000 ja hyvin semmoisesta passiivisesta, aktiivisesta arjesta vaikkapa 5 000 tai 10 000, niin siinä välissä tapahtuu sitten ne suurimmat terveydelliset hyödyt suhteessa siihen, että jos me lähdetään sieltä 10 000 sitten vielä entisestään nostamaan, josta toki voidaan edelleen saada vielä hyötyjä. Mutta sitten sen lisäksi niin mun mielestä ne niin kuin liikuntasuositukset on aika hyvä lähtökohta miettiä sitä annostelua sille harjoittelulle viikossa, eli tulisi sitä kevyttä reipasta liikuntaa, se onko 2,5 tuntia, kun suosituksissa on, ja sitten reippaampaa hengästyttävää liikuntaa, tunti-vartti, tai sitten näiden yhdistelmiä. Ehkä voimailijalle sitten kestävyysharjoittelun suhteen voidaan ajatella, että vauhtikestävyystreenissä viikossa minuutteja tulisi jotain 20 ja 40 minuutin väliltä, ja sitten maksimikestävyystreenissä jotain varmaankin 5 ja 25 minuutin väliltä, niin jos ihan niin kuin kestävyysharjoittelusta puhutaan. Ootko sä itse miten tykännyt lähestyä tuota asiaa? Joo, no itsekin yleensä kartoitan lähinnä sen, että millä tasolla arkiaktiivisuus on siinä, niin kuin, jos joku tulee valmennukseen, ja se on ehkä sellainen ykkösjuttu, mitä lähdetään sitten korjaamaan, eli yritettäisiin saada vaikka askelmääriä just sinne 7 ja 8 000 välille, tai jos niitä nyt tulee sitten 10 000, niin ei se kaadu siihen, mutta sellainen just, että sellainen keskiarvolta 8 000 alkaa olemaan just se, millä saadaan ne terveyshyödyt ainakin sieltä napattua, eikä mennä ihan överiksi sen kanssa.
Ja sitten jos on vaikka hankaluuksia saada niitä täyteen, niin sitten mä voin ehdottaa, että voi tehdä ihan kardiota siihen treenin loppuun, että saa sieltä vähän hyötyjä, mutta sitten kanssa, jos on vaikka nyt näitä vahvin urheilijoita, niin heille mä voin laittaa ihan jotain sitten kunnon aerobistakin, tai välillä se on ihan vaikka intervalliharjoittelua, koska tuntuu myös, että niin kuin ylipäätään voimailijat tykkää ehkä vähän enemmän tällaisesta kovatehoisesta intervalliharjoittelusta, koska se oma lajikin on enemmän kuitenkin sellaista kovatehosta tekemistä, niin sitten sillä kuitenkin saadaan myös niitä aerobisen harjoittelun hyötyjä samalla tavalla, vaikka jos katsotaan sydän- ja verisuonielimistön ja hengityselimistön adaptaatioita, niin sitten tällaiset intervallit voi olla siihen ihan hyviä, vaikkei se sinällään sellaista kunnon kestävyysharjoittelua sitten olekaan. Ja toki se voi olla myös hiukan enemmän sellaista lajinomaistakin noissa piireissä. Mutta sitten on kanssa ihan niin kuin, jos joku haluaa syystä tai toisesta tehdä kunnon kestävyysharjoittelua, kuten käydä lenkillä tai pyöräillä tai muuta vastaavaa, niin sitten se katsotaan ihan tapauskohtaisesti, että miten sen saa sovitettua sinne treeniohjelmaan. Joo, juuri näin. Eli riippuen siitä, onko kyseessä vaikkapa voimanosto, vahvilajit tai sitten ihan esimerkiksi vain tavoitteellinen treenaaja kohti omia elämäntapa-urheilullisia tavoitteitaan. Arkiliikunta sinne pohjalle ja sitten oman tarpeen ja halun mukaan 1-3 kohtuullisesti kuormittavaa kestävyystreeniä viikkoon. Ja tässä toki kannattaa huomioida sitten, että kuinka paljon sitä kestävyysliikunnaksi luettavaa tekemistä tulee sitten jo siinä viikossa. Että jollain yksilöillä voi olla, että sitä tulee jo sitten kaiken pelailun tai jonkun muun liikkumisen ja pyöräilyn suhteen niin reipas määrä, että sitä ei sitten ainakaan välttämättä terveyden näkökulmasta ole tarpeellista lisätä. Toki on sitten eri asia, että halutaanko jotain spesifiä harjoitusinterventiota sinne vielä vaikkapa sitten lajisuorituskyvyn kannalta alkaa sisällyttää. Mutta voimailijalle esimerkiksi voisi olla sitten, että kerran viikkoon tulee semmoinen vähän matalatehoisempi, vaikkapa tunnin, puolentoista, semmoinen klassinen pitää pystyä puhumaan puuskuttamatta lenkki, ja sitten vaikka toinen kovempi tehonen hengästyttää tosi reippaasti, mutta ei kuitenkaan vielä semmoinen aivan sietokyvyn rajoille menevä intervallipohjainen treeni, että teet vaikka 4 kertaa 3-5 minuuttia tämmöisiä vetoja haluamallasi harjoitusmuodolla, niin tällaisella pääsee mun mielestä jo aika pitkälle, jos nyt vaikka ajatellaan semmoista ihan niin kuin yleisvoimailijaa, joka on jo vähän kehittyneempi. Ohjelmoinnin kannaltahan sitten nämä kestävyystreenit ja voimatreenit kannattaa mielellään erottaa niin kuin mahdollisimman kauas toisistaan, ja sitten toki huomioida, että onko siellä jotain tämmöisiä samoja lihasryhmiä kohdittavia, kuormittavia harjoitusmuotoja, jolloin sitten niiden sijoittelussa täytyy olla vielä tarkempi. Ehkä haluaisin vielä mainita tuohon tosiaan, että sillä kestävyysharjoittelulla ja sillä, että me saadaan sitä peruskuntotasoa nostettua ja saadaan esimerkiksi se suhteellinen maksimaalinen hapeuttokyky vaikkapa sinne 40 millin kiloa per minuutti alueelle, niin sillä on tosi iso vaikutus, niin kuin mainitsit, siihen palautumiseen. Me pystytään harjoituksen sisällä palautumaan sarjojen aikana, sarjojen välissä tehokkaammin. Me pystytään palautumaan harjoituksesta toiseen päivien välillä tehokkaammin, mutta sitten se vaikuttaa myös sen lisäksi siihen arjen kuormituksen yleiseen tasoon, että sä palaudut arjesta paremmin, siedät enemmän kuormitusta arjessa. Ja totta kai sitten terveysvaikutukset on myös lukuisat. Juu, eli toi suhteellinen hapenottokyky, niin sehän on just se, että kuinka paljon pystyy ottamaan happea suhteessa omaan kehon massaansa. Ja se yleensä on etenkin isompikokoisilla voimailijoilla vähän heikompi, mutta sitten absoluuttinen hapenottokyky on vaan se, että kuinka paljon
ylipäätään happea pystyy vetämään elimistöönsä jossain aikayksikössä, yleensä se on minuutti, ja se taas on niin kuin isompi kokoisille ihmisille ylipäätään hiukan isompi kuin pienikokoisille, ihan vaan jo vaikka anatomisten asioiden, kuten keuhkojen koon ja tällaisen takia, ja ylipäätään isolle ihmiselle sitä happea pitää tulla elimistöön enemmän, niin se maksimaalinen hapenottokyky on yleensä kuitenkin jo vähän korkeammalla, mutta sitten terveyshyötyjen kannalta kannattaa tarkastella myös sitä niin kuin suhteellista hapenottokykyä. Sitten se, mitä sanoit tuosta niistä terveyshyödyistä, että kuitenkin voimailussa aletaan saamaan niitä rajahyötyjä jo aika niin kuin vähäisellä harjoittelulla, eli sitä ei tarvitse oikeasti alkaa puskemaan, ellei sitten halua kehittyä kanssakestävyyspuolella, mutta se, että jos ajatellaan, että sä haluat vaan palautua treeneissä tai treenien välissä paremmin, ja et halua vaikka piiputtaa niin pahasti siellä treeneissä jossain 10 toiston kyykkysarjoissa, niin se ei vaadi sitä, että sä lähdet nyt 4 kertaa viikossa juoksulenkille tai mitään tämän tyylistä, leikit Rocky Balboaa joka aamu ja lähdet tonne juoksemaan jotain portaita, vaan se oikeasti niin kun just se, että kerran viikossa on vaikka pidempi sellainen PK-lenkki ja sitten toinen kerta viikossa tekee just vaikka jotain intervalliharjoittelua, niin se voi riittää ihan hyvin, tai muuten vaan vähän kovatehoisemman aerobisen harjoittelun, niin sillä saadaan jo niin kuin suurin osa niistä hyödyistä, mitä tarvitaan sitten, jos kuitenkin pääpainona on joku voimailulaji. Mutta sitten jos halutaan niin kuin ihan, on jotain selviä tavoitteita siellä kestävyysharjoittelun puolellakin, niin sitten toki sitäkin joutuu painottamaan paljon enemmän. Kyllä. Eli tosiaan se, niin kuin mainitsin, että jos ajatellaan, että se suhteellinen maksimaalinen hapeuttokyky olisi vaikka sen noin 40 millilitraa per kiloa per minuuttia, joka varmaan voisi olla semmoisessa geneerisessä Cooperin testissä joku 2200-2400 metriä. Ja silloin tämmöinen niin sanottu aerobinen kynnys olisi varmaan jossain 70% tietämillä siitä niin kuin maksimaalisesta hapenottokyvystä. Niin tämmöisen tason päästäkseen ei tosiaan tarvitse vielä alkaa miksikään Ironman-treenaajaksi, vaan siihen päästään kyllä esimerkiksi vuoden aikana ihan semmoisella maltillisella ja fiksulla määrällä sitä kestävyysharjoittelua, ja siitä ne hyödyt siihen nimenomaan palautumiseen ja sen voimaharjoittelun niin kuin tukivaikutuksiin on varmasti vielä todella suuret. Tämä tarkoittaa sitä, että jos meillä vaikka sitten se aerobisen kynnyksen ikään kuin se hapenkulutus on jossain siellä sitten 25-28 vaikkapa millilitran per kilo per minuutti alueella, niin sitten meillä ei myöskään semmoiset arjen niin kuin tavalliset suoritukset, kuten se, että sä vaikka kävelet bussille vähän kiireessä tai kuljet portaita ylös tai teet jotain niin kuin pihatöitä, niin sitten ne ei ole vielä aivan semmoisia niin kuin superraskaita suorituksia ja ei tarvitse alkaa turvautua anaerobiseen energiantuottoon niissä suorituksissa, joka on sitten taas tosi hyvä juttu myös. Ja ehkä tommosista sitä voi itsekin sitten myös tarkastella, että etenkin jos on vaikkapa vähän isompi kokoinen voimailija ja sitten tuntuu, että tämmöiset arjessa ihan niin kuin suht vielä kevyen, semmoiset suoritukset, mitkä pitäisi olla vielä suht kevyitä, niin alkaa piiputtamaan tosi pahasti ja vaatii tosi kovasti niin kuin hengästymistä ja palautumista jälkikäteen, niin sitten se voisi olla ehkä semmoinen ensimmäinen indikaattori sille, että sitä kestävyyskuntoa voisi pikkasen lähteä nostelemaan. Kyllä. Jos tästä nyt joku sitten innostuu, että nyt laitetaan treeniohjelmaan kestävyysharjoittelua, niin mun mielestä voimailijalla kannattaa myös ottaa aika hyvin huomioon se, että minkä näköistä se kestävyysharjoittelu sitten on, koska tässähän on monia eri muotoja, että se voi olla pyöräilyä tai juoksulenkillä käyntiä tai vaikka soutulaitetta tai mitä sitten ikinä keksiikään, niin itse ainakin en välttämättä heti hyppäisi syvään päätyyn sen juoksemisen kanssa, jos puhutaan ainakin niin kuin isompikokoisista voimailijasta, koska se voi olla yllättävän raskas
rykäsy sitten nivelille, että siihen kannattaa ehkä vähän sellainen ottaa kevyt startti. Ja toki muutenkin, jos juoksussa ei sinällään ole ne tavoitteet, vaan se on ylipäätään parantaa kestävyyskuntoa, niin silloinhan sen ei tarvitse olla edes missään nimessä juoksemista, vaan se voi olla just vaikka pyöräilyä tai soutulaitetta, mitkä on myös sellainen yleisesti ehkä nivelille vähän helpompia kuin se, että lähtee heti vetämään montaa lenkkiä viikossa ja sitten 3 viikon jälkeen polvet kolottaa ja olisi kova kyykkytreeni tiedossa. Kyllä. Jostain syystä, toki ehkä ihan hyvästäkin syystä se aerobinen harjoittelu tai kestävyysharjoittelu usein sidotaan siihen juoksuun ja hölkkäilyyn. Ja toki siinä on niin kuin hyviäkin puolia, että hölkkä ja juoksu ja kävelylenkkeily esimerkiksi on tosi helposti lähestyttäviä liikuntamuotoja, mutta tosiaan niitä kannattaa sitten omalla kohdalla miettiä, että monesti se iskutus esimerkiksi juoksuharjoittelussa on aika raaka juttu alkuun, ja sitten voi olla, että voimaharjoittelija, joka vielä on semmoista keskimääräistä ihmistä raskaampi tekoinen, niin se iskutus on vielä kovempaa, ja sitten kun meidän pitäisi samaan aikaan siellä voimatreeneissä pystyy jaloilla taas sitten tekemään myös kovia treenejä, niin ne voi olla välillä hankala yhtälö, jolloin sitten voidaan lähteä ihan siis toteuttaa sitä kestävyysharjoittelua kävelemällä ylämäkeen tai ihan tasaisella maalla, vähän ripeämmin, vähän hitaammin, soutamalla, pyöräilemällä, hiihtämällä, siis uimalla, ihan mitä vaan. Se, että me saadaan niitä terveysvaikutuksia ja sitten niitä vaikkapa maksimaalisen hapeuttokyvyn nousun aiheuttamia positiivisia vaikutuksia jopa siihen ihan omaan lajisuorituskykyyn, niin se ei vaadi välttämättä mitään tiettyä muotoa sille liikunnalle. Toki sitten vaikkapa taas jollekin vahvin lajiurheilijalle, niin voi olla syytä sitten taas miettiä jo lajikohtaisempiakin, spesifimpiä kestävyysharjoittelun muotoja. Ja sitten voi tulla tämmöisiä kysymyksiä vaikka, että jos meidän täytyy käsillä tehdä minuutin ajan jotain tosi raskasta vetoliikettä ja samalla sitten se on hapeutto elimistölle tosi kuluttavaa, niin sitten varmaan sitä kannattaa harjoitella myös jossain määrin siellä treeneissä, eikä pelkästään vaan polkea jaloilla esimerkiksi pyörää, mutta etenkin siinä alkuvaiheessa niin sillä liikuntamuodolla ei välttämättä ole ihan niin suurta merkitystä. Joo, ja toki tässä kannattaa myös niin kuin ohjelmoinnin puolesta ottaa huomioon se, että pystyy tekemään muutakin kuin sitä juoksemista tai kävelylenkillä käyntiä. Eli se, että jos nyt sulla sattuisi olemaan maanantaina aerobinen harjoittelu ja tiistaina on penkkitreeni, niin sitten voi olla, että sä et käy rykäsemässä vaikka jotain kovia soutuintervalleja siihen maanantaille, vaan sitten sä voit just esimerkiksi polkea kuntopyörää, ja sitten taas toisinpäin, että jos sulla olisi kova kyykkytreeni tiedossa, niin sä et ehkä siihen alle vedä hirveätä pyörälenkkiä, vaan sitten se voi miettiä just, että tekee jotain enemmän yläkroppaa painottavaa aerobista, jos sellainen on mahdollista. Niin sekin on myös ohjelmoinnin kannalta sellainen juttu, mitä voi miettiä, jos siellä ei ole tosiaan sellaista spesifiä tavoitetta, että sä haluat olla parempi juoksemaan tai haluat juosta maratonin tai mikä se sitten ikinä voi ollakaan, mitä varten täytyy sitten niin kuin toki treenata myös sen lajinomaisesti. Kyllä. Nyt on ollut etenkin tässä viimeisten viikkojen aikana taas jonkun verran keskustelua sosiaalisessa mediassa siitä, että pystyykö esimerkiksi voimaharjoittelija kuittaamaan tämän aerobisen harjoittelun ja kestävyysharjoittelun sillä tavalla, että tekee tosi pitkiä vaikkapa kyykkysarjoja tai että hengästyy joissain voimaharjoittelusarjoissa vähän reilummin. Niin toki niin kuin voimaharjoittelussa on totta kai, että voimaharjoittelu ja kestävyysharjoittelu ei sillä tavalla ole jotenkin täysin ikään kuin irrallisia kokonaisuuksia toisistaan. Että totta kai meillä voi olla saman treenin sisällä elementtejä ikään kuin kummastakin asiasta. Ja totta kai jotkut vaikkapa 10 sarjat sitten kuormittaa myös sen kestävyysharjoittelun näkökulmasta hieman enemmän kuin vaikka ne kovat kakkoset, mitä me tehdään salilla. Mutta siitä huolimatta me ei voida sillä voimaharjoittelulla ja pienesti enemmän kestävyysominaisuuksia kuormittavalla voimaharjoittelulla
kehittää kuitenkaan mitenkään merkittävästi niitä kestävyysominaisuuksia, jolloin se vaatii rinnalleen, jos sä haluat aidosti niitä kestävyysharjoittelun hyötyjä sekä terveyteen että suorituskykyyn, niin täytyy alkaa tekemään sitten ihan niin kuin varsinaista kestävyysharjoittelua. Että ne kympisarjat ei pelkästään riitä. Kyllä. Sitten tosiaan, no kuormituksen hallinnasta me puhuttiinkin jo jonkun verran, mutta siinä niin kuin just ehkä eniten on se, että ei lähde se ämpäri täyttymään niin sanotusti liikaa, vaan pitää osata ohjelmoida se, että jos sulla on vaikka painotusvoimaharjoittelussa, niin silloin se aerobinen on siellä vaan niin kuin vähän ohessa, eikä lähdetä jyystämään sitä kanssa täysillä siellä, ja sitten taas toisinpäin, että jos sattuu olemaan joku, sanotaan nyt vaikka hyvät kelit tulee, ja sä haluat lenkkeellä, ja on kiva kesäsää, ja sitten on enemmän sellainen painotus aerobisessa, niin sitten jostain pitää ottaa yleensä vähän pois, ja sitten se helposti on sieltä voimaharjoittelun puolelta sitten vähän, että ei se nyt tarkoita aina sitä, että täytyy vaikka vähentää treenipäiviä sieltä, vaan voi olla tällaista, että ottaa vaikka jonkun apuliikkeen kyykyltä pois, että kyyhkää pelkästään, ja sitten tekee sitä aerobista harjoittelua enemmän, tai sitten ihan vaan ottaa vaikka muutaman sarjan jaloilta pois sieltä, tai joku tämän suuntainen, että pystyy tasapainottamaan sitä kuormituksen hallintaa ylipäätään, että sen ei aina tarvitse olla vaan niin, että okei, mä pystyn treenaamaan 4 päivää viikossa, ja nyt mä haluaisin vähän lenkkeelläkin, niin nyt mä alan treenaamaan vaan 2 päivää punttia viikossa, ja sitten mä lenkkeilen 2 päivää viikossa, vaan sieltä pystyy tekemään sellaisia niin kuin hienosäätöjä siellä treenissä, että sä kuitenkin pystyt treenaamaan punttia ihan hyvin, ja silti siinä ohessa sitten painottamaankin vaikka sitä kestävyysharjoittelua. Toki sitten jollekin ei sovi se, että siellä on vaikka 6 päivää viikossa treeniä, jolloin se pitää ottaa huomioon tällaisessa ohjelmoinnissa, mutta ylipäätään se, että sen kuormituksen saa sellaiseksi, että se ei ole, että sulla pysyy se sama treeniohjelma, ja sitten sä laitat siihen lenkkiä päälle, ja sitten ihmetellään hetken päästä, että miksi nyt paikkoja kolottaa enemmän, tai tuntuu, että jaksaminen ei parantunutkaan, vaan se kannattaa osata siinä kuitenkin jollain tavalla tasapainottaa. Sama ihan siinä, että jos vaikka itse ohjelmoin jollekin kovempia intervalleja, niin sitten se voi olla, että aluksi ainakin se vaatii hiukan totuttelua, ja sitten se voi olla jostain jalkojen volyymista pois, jos sanotaan, että sitä intervalleja tehdään vaikka assault-paikilla, niin sitten se voi olla, että siellä nyt aluksi on vaikka 1 sarja prässiä vähemmän tai 2 sarjaa prässiä vähemmän, ja sitten kun siihen tottuu, niin sitten voi se volyymi taas kasvaa sellaiseksi, että siellä on ne pari puuttuvaa sarjaa lisää, kun yleensä kuitenkin tuo intervalliharjoittelu, niin se on sellaista, että se tuntuu siinä tehdessä tosi raskaalta ja sellaiselta, että palaudunkohan mä tästä koskaan, mutta oikeasti se, että kuinka paljon se vaatii palautumiskapasiteettia, niin se ei ole niin hirveän suuri määrä, eli se ei ole samanlainen kuin sä vetäisit kovan kyykkytreenin, että sä teet jollain soutukoneella vaikka 5-2 minuutin vetoa tai joku tämän tyylinen, niin se on vaan sellainen, niin kuin se tuntuu siinä hetkessä, että se on tosi kova suorite ja siitä ei välttämättä palaudu kovin hyvin, mutta sitten se ei kuitenkaan välttämättä tunnu enää seuraavana päivänä hirveästi tai näy edes suorituskyvyssä, että sellaisia kunnon vetoja on tehnyt. Kyllä, ja niin kuin tuossa aiemmin sanottiin, niin yleinen hyvä ohje siihen onkin, että 2-3 semmoista kohtuu kuormittavaa kestävyysharjoitusta viikossa ei vielä juuri haittaa sitten sitä maksimivoima- ja lihasmassaharjoittelua, mutta tässä täytyy totta kai sitten huomioida, että kuinka kovia ne kaikki harjoitukset on ja minkälainen se absoluuttinen tulostaso itse kussakin asiassa tällä hetkellä on. Ja sitten se ohjelmointi monimutkaistuu todennäköisesti, mitä pidemmälle mennään, koska ei pysty enää niin kuin kaikessa kehittymään samaan aikaan, vaan treenaamalla kaikkea tosi kovaa jatkuvasti. Tämä on varmaan moni semmoinen niin sanottu hybridiurheilija, jotka tykkää puskea sekä kestävyys- että voimatreenejä samaan aikaan, niin tietysti sitten ihan käytännön tasolla huomannutkin ja sitten päätynyt siihen, että täytyy alkaa jaksottaa sitä harjoittelua vähän
rankemmin. Tuollaisessa tilanteessa kanssa niin kuin kannattaa miettiä se, että haluaako kehittyä myös niissä niin kuin aerobisissa harjoittelussa, tai kuinka paljon siinä pusketaan progressiota, että joku voi tehdä sitä vaan terveyshyötyjen takia, ja siinä ei välttämättä ole sellaista niin kuin selvää progressiota, että se nyt on vaan, että poljen vaikka sen 45 minuuttia fillaria PK-alueella, ja siitä saadaan ne terveyshyödyt, että se on sitä sellaista helpohkoa liikuntaa, kevyttä liikuntaa, missä pystyisi puhumaan vaikka kaverin kanssa, mutta saadaan ne liikunnan hyödyt siitä, ja sitten tehdään se punttitreeni erikseen, ja siinä on se pääpaino, mutta sitten jollain voi olla kanssa, että halutaan oikeasti vaikka puskea sitä progressiota myös siellä kestävyysharjoittelussa, ja sitten se on taas se, että miten se mietitään, ja miten progressiota pusketaan sekä puntilla että siellä kestävyysharjoittelun puolella, niin silloin se ohjelmointi monimutkaistuu. Niin, ja toi oli tärkeä pointti, että täytyy vähän tehdä eroa tosiaan sen niin kuin kestävyyskunnon ja sen kuntotason välille, ja sitten sen kestävyyssuorituskyvyn. Että sitten meillä esimerkiksi on erilaisia tapoja testata sitä meidän kestävyyskuntoa tai kestävyyssuorituskykyä, ja sitten taas jos voimailija vaikka laitetaan yhtäkkiä juoksemaan Cooperin testi, joka on tämmöinen, siis Cooper on tämmöinen niin kuin aerobisen kunnon maksimikestävyystesti, joka testaa pääasiassa maksimaalista hapeuttokykyä, ja ihan hyvä yleistesti, vaikka sitä toki jonkun verran nyt nykyään vähän sorsitaan. Se on sitten eri asia, että missä tilanteessa missäkin testiä käytetään, mutta yleistestinä Cooperin testi on mielestäni edelleen ihan hyvä testi. Mutta totta kai, koska se testaa sen varsinaisen niin kuin suorituskyvyn ja kunnon lisäksi esimerkiksi sitä, että kuinka taloudellisesti pystyy juoksemaan, kuinka hyvin osaa juosta, kuinka hyvin alaraajat sietää sitä iskutusta juoksusta 12 minuuttia, niin sillähän on ihan valtavan suuri merkitys, että laitatko sitten voimailija juoksemaan Cooperin testi vähän niin kuin tyhjästä nollasta yhtäkkiä, vai jonkun vaikka puolen vuoden tai vuoden juoksutaustan jälkeen, niin silloin se testitulos ei tietenkään, mikä me saadaan se suorituskyky siinä testissä, niin ei välttämättä kuvaa tietenkään ihan suoraan sitä, että mikä se todellinen kestävyyskunnon tilanne esimerkiksi on. Jos me tehtäisiin sitten taas soutulaitteella kuntosalilla vaikkapa 2 kilometrin soutu niin nopeasti kun päästään, niin se voisi olla sitten vaikka taas eri luokkaa se tulos siinä mielessä, että se on semmoinen suoritus, mikä ei sitä iskutusta tuo sinne kroppaan ja ei vaadi myöskään välttämättä niin paljon semmoista taitoa. Tai Cooperin testissä esimerkiksi aika merkittävässä osassa on se rytmitys, että millä tavalla sä lähdet liikkeelle ja jaat sen vauhdin, koska sitten jos sä lähdet yhtään liian raakasti liikkeelle alkuun, niin se sotkee sitten sen koko tuloksen ja antaa vähän heikomman tuloksen sinne loppuun. Niin siinä mielessä on hyvä tehdä eroa tosiaan sen välille, että mikä on se todellinen kestävyyskunto ja mikä sitten taas se suorituskyky jossain kestävyystestissä, mitä ollaan tehty. Joo, samalla tavalla joku vaikka nyt submaksimaalinen pyöräergometriatesti, niin sekin on kuitenkin niin kuin aika helppo sen kestävyyskunnon mittaamiseen, koska siinä vaan poljetaan sitä fillaria sitten niin kuin haluttuun tahtiin ja sillä saadaan tietää se maksimaalinen hapenottokyky, tai se pystytään laskemaan siitä sitten, niin sekin on jo vähän eri kuin se sitten, että sut laitetaan juoksemaan, missä on kuitenkin monta eri komponenttia tuolla. Ja toki pitää muistaa, että jostain yläasteelta tai lukiossa se Cooperin testi, niin sitten sinä päivänä aina sataa tai on jotenkin sääolosuhteetkin kaikki sitä vastaan, että sieltä saisi hyvän ajan tai hyvän matkan siis. Hyvä aika tulee aina, se on 12 minuuttia, mutta että saa hyvän matkan, niin siinä on monta eri komponenttia vielä. Joo, ja painotetaan vielä tässä vaiheessa uudelleen sitä, mitä tuossa vähän niin kuin sivuttiin, mutta ei ehkä ihan suoraan vielä sanottu, että vaikka Cooperin testissäkin, niin voimailijana, jos katsoo niitä geneerisiä tulostaulukkoja, missä on metrejä, niin nehän on totta kai suhteutettu semmoiselle keskipainoiselle yksilölle, että jos vaikka miesvoimailija katsoo niitä, että millä saa kiitettävän tai hyvän tuloksen, niin sitten jos itsellä on
kehonmassa keskimääräistä paljon korkeampi ja on niin kuin paljon suurempi rasvattoman massan indeksi, eli lihasmassaa on suomeksi sanottuna paljon enemmän, niin silloin totta kai ne juoksumatkat täytyy sitten suhteuttaa siihen tasoon. Eli silloin sitä suhteellista hapenottokykyä ja sitten taas sitä absoluuttista hapenottokykyä, mistä puhuit, niin täytyy tarkastella kumpaakin. Toki semmoiset voimailijat, kenellä on sitten taas niin kuin merkittävä määrä sitä lihasmassaa verrattuna siihen keskiväestöön, niin on sitten suuressa joukossa kuitenkin harvinaisempia ja varmasti jo kokeneempia. Että tietysti ei kannata myöskään ajatella itseään tavallaan niin kuin kokeneemmaksi ja lihaksikkaammiksi kuin mitä ehkä todellisuudessa onkaan, vaan tarkastella realistisesti sitä omaa tilannetta ja suhteuttaa vaikkapa sitä testitulosta sitten siihen. Joo, tässä tapahtuu helposti se vääristymä, että juoksee 2100 metriä ja sitten ajattelee, että on eliittitason voimannostaja ja niin lihaksikas, että ei tarvitsekaan juosta sitten yhtään enempää, että nyt on kovalla tasolla jo, vaikka sitten oikeasti ei olekaan niin Kyllä. kova ja lihaksikas kuin ajatteli. Mutta jos kiinnostaa enemmän nämä, mistä puhuttiin, eli vaikka mitä Cooperissa kannattaa juosta, niin Tuomas Rytkösellä se on jo varmaan yli 10 vuotta vanha blogikirjoitus aiheesta, jos etsii Tuomas Rytkönen ja voisiko Cooperin testi tai kestävyysharjoittelu Googlella, niin pitäisi löytyä se blogikirjoitus sieltä, mistä voi sitten lueskella enemmän vielä. Kyllä, ja ehkä jos ylipäänsä on kiinnostunut tämmöisestä heavyweight running-tyyppisestä tekemisestä, niin varmasti just Tuomas tai sitten me kumpikin, niin mielellämme siitä kuullaan kokemuksia ja treenituloksia, koska siitä on selkeästi kuitenkin vähemmän sitten taas semmoista niin kuin tilastoitua dataa, niin on kiva kuulla niitä omia urheilu- ja kokemuksia ja treenikokemuksia kyllä sieltä ihan käytännön kentältä. Itsekin on nyt viimeisen parin vuoden aikana innostunut taas vähän haastamaan itseäni tuossa juoksupuolella kuitenkin niin, että pidän voimailutavoitteet edelleen siinä omassa harjoittelussa mukana ja elopainon korkeampana, niin ei voi noita puolimaratoneja tai sitten lyhyempiäkin haasteita, niin ei voi tietenkään sitten ihan niin kuin vertailla semmoiseen keskimääräiseen kestävyysurheilijaan, joka on sitten useita kymmeniä kiloja tyypillisesti kevyempi. Joo, Tuomaksellahan siinä blogikirjoituksessa oli tosiaan, tai hän pohdiskeli myös ideaa, että jos olisi painoluokat näissä eri juoksutapahtumissa, niin olisi hyvä saada tilastoa vähän sieltäkin, että millaisia aikoja tai millaiseen aikaan jonkun matkan sitten juoksee, jos on vaikka yli 100 kilon sarjat tai 90 kilon sarja tai vaikka joku 120 kilon sarjakin, koska tosiaan suurin osa näistä, no sanotaan nyt vaikka Cooper-testin, niistä, että juokseeko sen hyvän matkan siinä vai keskitason matkan vai mikä onkaan, niin ne pohjautuu aina sellaiseen niin kuin keskimääräiseen ihmiseen, eli yleensä joku 80-kiloinen mieshenkilö esimerkiksi, niin sitten se, että jos onkin erityisen lihaksikas yksilö kyseessä, ketä juoksee sitä, niin sitten siinä olisi hyvä olla oma taulukko, mihin verrata kanssa, että millaisia matkoja siinä on hyvä saada. Ja tämä on munkin mielestä sellainen niin kuin ihan kiva idea, että tietää myös se, tai pystyisi suhteuttamaan sitä myös eri painoluokkiin, eikä pelkästään siihen, että on sellainen yksi standardi, mihin se pitäisi saada. Kyllä. No sitten liikunta-alan ammattilaisena yleisellä tasolla, kun puhutaan kestävyysharjoittelusta ja arkiaktiivisuudesta, niin en valitettavasti voi olla nostamatta esiin, että vaikka kuinka omat tavoitteet olisikin jossain yhdessä urheilulajissa, tai sitten vaikka ei urheilisi, mutta on tosi innoissaan voimailusta ja on tämmöinen elämäntapatavoitteellinen voimailija, niin siitä huolimatta kannattaa kuitenkin pitää mielessä semmoinen niin kuin vuosikymmenien tavoitteellisuus siinä omassa liikkumisessa ja muistaa, että silloin kun me panostetaan sekä niiden terveyshyötyjen kannalta olennaisen rajan yli sekä kestävyysharjoitteluun että voimaharjoitteluun, niin me pystytään myös vähentämään sitten ennenaikaisen kuoleman riskiä ja parantamaan ja pidentämään niitä terveitä elinvuosia sieltä sitten, kun lähdetään
etenemään kohti sitä ikääntymistä. Etenkin nuorena on helppo sokaistua sille omalle kuolemattomuudelleen, mutta todennäköisesti tämä tulee sitten vastaan jossain vaiheessa, ja silloin voi olla, että siitä kestävyysharjoittelusta ja vaikkapa siitä arkiaktiivisuuden lisääntymisestä sitten kiinnostuu hieman enemmän, kun se oman elämän rajallisuus alkaa tulla vähän konkreettisemmin vastaan ja alkaa miettimään niitä tulevia vuosikymmeniä ja haluaa silloinkin vielä pystyä niin kuin tekemään asioita. Sama juttu ehkä urheilussa. Yleisellä tasolla puhutaan paljon siitä, että urheilijoiden on oman uransa jälkeen hyvä varautua niin kuin tavallaan uran puolesta, että mitä tekee työkseen ja mistä saa toimeentulon, jne. Niin näkisin, että toki voimaurheilijoillekin niin kannattaa tietysti ajatella aina pitkällä aikajänteellä, että harjoittelee ja liikkuu nyt sillä tavalla, että pystyy sitten myös toivottavasti harjoittelemaan ja liikkumaan vielä vuosikymmeniä eteenpäin terveenä, riippumatta siitä, että missä pisteessä se oma urheiluura silloin menee. Joo, tästähän ne askelmäärät tosiaan on yksi sellainen hyvä indikaattori. Toki niissä tutkimuksissa, missä katsotaan vaikka askelmääriä ja sitten yleistä kuolleisuuden riskiä, niin niissä myös voidaan spekuloida sitä, että liikkuuko ne terveemmät ihmiset jo valmiiksi enemmän vai tuleeko se askelmäärä sitten siitä, että nämä ihmiset, tai se, että jos sä oot terveempi, niin sä liikut jo valmiiksi enemmän ja sitten sen takia, koska sä oot terve, niin sä elät pidempään, vai tuleeko se pidemmät elinvuodet sen takia, että sä tosiaan liikut enemmän, niin ne on sellainen, että onko se vähän niin kuin syy vai seuraus, että niitä askelmääriä tulee enemmän niille, ketkä elää pidempään, mutta lopputulos on kuitenkin se, että yleensä ne, kenellä on tosi vähäinen arkiaktiivisuus, tosi vähän askelmääriä päivässä, niin niillä se yleinen kuolleisuuden riski on paljon korkeampi kuin sitten niillä, ketkä saa tosiaan sen 8000 askelta about päivässä, niin siellä kulkee sellainen aika hyvä raja. Toki jossain tutkimuksissa on, että sitten kun sitä askelmäärää aletaan vielä nostamaan siitä 10 000 ja jopa sen yli, niin ne terveyshyödyt jatkaa silti kasvamistaan. Mutta kuitenkin mun mielestä aika isossa määrässä dataa siinä on sellainen tietynlainen cut-off-pointti siinä niin kuin 8000 askeleen tietämillä. Toki riippuu vähän tutkimuksesta ja miten sitä askelmäärää on mitattu ja niin edelleen. Mutta kuitenkin se, että sitten se alkaa se käyrä niin sanotusti vähän sellainen loivenemaan siinä. Mutta suurimmat hyödyt saadaan siitä tosiaan, kun tullaan sieltä nollasta. No, lähdetään ylipäätään nollasta liikkeelle johonkin, mutta sitten se, että 0–8000 tai sen 7000, niin siinä saadaan suurimmat hyödyt ja about, mitä mä sanoisin, 80–90% melkein niistä hyödyistä, mitä on saatavilla. Just näin. Ja sitten on se kuitenkin vaikka näin suomalaisellekin, niin ihan huojentavaa tietää, että jos vaikka yhdistetyllä voima- ja kestävyysharjoittelulla pystyy vähentämään niin kuin kymmenien vaikkapa kroonisten sairauksien riskiä, esimerkiksi sydän- ja verisuonisairauksien, diabeteksen, monien syöpien riskiä, niin vähän samaan tapaan kuin tuossa ennenaikaisen kuoleman riskissä tai sitten mikä tahansa terveyshyöty, mitä yleisesti näillä harjoitusmuodoilla on, niin aika kuitenkin tavallaan pienellä tekemisellä saa jo ne hyödyt, jolloin mä näkisin, että se on niinku semmoista peliä, mihin kannattaa osallistua, koska saa niinku valtavan määrän hyötyjä suhteellisen pienellä panostuksella. Ja nyt ei kuitenkaan puhuta vielä mistään semmoisesta niinku tavoitteellisesta yhdistetystä voima- ja kestävyysurheilusta. Se on sitten eri asia. Se ehkä tuossa voimaharjoittelukeskustelussa, samoin kuin kestävyysharjoittelukeskustelussa välillä saattaa vähän hämärtyä, että sitten kun toimitaan sen urheilu- ja tavoitteellisen treenin parissa, niin silloinhan ne treenimäärät on paljon kovempia ja suurempia kuin mitä sitten suurimmalle osalle väestöstä vaatisi, jotta saataisiin niin kuin todella iso osa niistä terveyshyödyistä aikaan. Et tässä nyt sitten tietysti kuuntelijana kannattaa myös suhteuttaa vähän, että mihinkä ikään kuin lokeroon
itse itsensä asettaa, että onko enemmän tämmöinen liikkuja ja harjoittelusta kiinnostunut yksilö, vaiko sitten ihan tavoitteellinen treenaaja tai jopa urheilija, ja sillä tavalla sitten alkaa miettiä niitä kestävyysharjoittelun muotoja siihen omaan arkeensa. Joo, sä tuossa sivusitkin sitä jo hiukan, että sähän tässä pari viikkoa sitten kävit juoksemassa puolimaratoninkin ilmeisesti, niin miten sä lähestyit vähän niin kuin case study tyylisesti nyt niin omassa harjoittelussa sitä, että oliko sulla kuitenkin jalkatreenejä siellä mukana vai kevensitkö sä niistä jostain kyykkäämisestä sun muusta, vai oliko siellä niin kuin pääpaino siirtyi kokonaan siihen puolikkaan juoksemiseen, vai miten sä niin kuin lähdit sitä lähestymään? No kyllä mä tein ihan tavoitteellisesti sekä sitä voima- että kestävyysharjoittelua rinta rinnan hyvin sillä periaatteella, mitä tuossa sanoinkin. Kuitenkin me puhuttiin siitä, että 2-3 voimaharjoitusta ja 2-3 kestävyysharjoitusta kohtuukuormitteisesti yhtä aikaa pitäisi onnistua hyvin, niin ehkä mulla oli semmoinen painotus kuitenkin siinä voimaharjoittelussa suurimman osan sitä harjoitusvuotta, että silloin voisi ajatella, että se painotus menisi vaikka niin päin, että meillä on niin kuin 1-2 kestävyysharjoitusta ja sitten 3-4 voimaharjoitusta, niin mä menin suurimman osan vuodesta tällaisella painotuksella. Ja sitten mä kestävyysharjoittelun tein sillä tavalla, että mulla oli sitten tämmöinen vähän pidempi harjoitus, jossa sitten toki oltiin niin kuin vähän matalammilla sykealueilla, ja sitten oli toinen kovempi tehonen, vähän lyhyempi. Eli ei mitään tavallaan hirveän monimutkaista. Siellä kauempana kevät-talvella tein vielä paljon myös harjoittelua ilman sitä juoksua, koska mullakin on nyt tuossa, mitä mä sanoisin tuossa koko ton treeni-ajanjakson ollut kehonpaino, se liikkui siellä 110 ja 115 välillä. Juoksuhetkellä se oli noin 113 sitten, niin se iskutus oli selkeästi mulle se kaikista vaikein totuteltava, ja etenkin sitten tuommoisessa vielä vähän reilun parin tunnin suorituksessa niin tuntuu, että se iskutus alkoi siitä huolimatta kumuloitumaan sitten yhdistettynä siihen vauhtiin, vaikka mitä yritti tehdä, niin se oli semmoinen mielenkiintoinen elementti, mitä koko ajan piti tavallaan taklata ja hallita viikkotasolla. Jalkatreenejä ja koko kropan treenejä teen, kyykky- ja maastavetotreenejä, mutta sitten tuossa viimeisen niin kuin 1,5 kuukauden aikana ennen sitä juoksukilpailua, niin selkeästi sitten tiputin sitä volyymiä ja sitä huippuintensiteettiä tuosta jalkaosastoharjoittelusta, koska halusin sitten, että jalat on siellä pitkillä lenkeillä, jota tehtiin aika kovavauhtisena. Kovimmat, pisimmät lenkit oli mulla semmoista tunti-1,5 tunnin juoksuu kuitenkin semmoista aika kovaa vauhtia, niin halusin, että jalat on sitten siellä niin kuin mahdollisimman tuoreena, että selkeästi on jalkatreenit aina paino aika monta päivää siinä alla, jos oli ennen kestävyysharjoitusta. Mutta ihan hyvin nimenomaan näillä periaatteilla, mitä mä tuossa aiemmin luettelin. Ja toki täytyy siinä tietysti huomioida, että en ole nyt sekä voimaurheilun että sitten taas ton kestävyysurheilun suhteen kuitenkaan kummassakaan niin kovalla tasolla absoluuttisesti, että se olisi vaatinut myöskään vielä mitään semmoista aivan sitten vielä sitä monimutkaisempaa ohjelmointia. Mutta toki tässä on jatkuvasti niin kuin voimanostotavoitteet mielessä harjoitellut pohjalle, mutta nyt on sitten voimailupuolella ollut pääprioriteettina toi kilpaleuvaveto lisäpainopuolelle ensi vuoden SM- ja MM-kilpailuihin. Ja toki se leuaveto on ehkä siinä mielessä niin kuin helpoin laji jopa ton juoksun kanssa yhdistää, koska sitten meillä on kuitenkin hyvin eri kehonosat ja lihasryhmät töissä. Mutta onnistui varsin mainiosti, ja mulla se kestävyyspohja ja juoksupohja ei ollut viime vuosilta kuitenkaan niin työstetty, niin sitten huomasi, että etenkin vauhtikestävyyteen niin sai tosi nopeasti kyllä kehitystä, kun lähti tekemään. Ja toki se epämukavuuden sietokyky sitten myös siinä juoksussa ja siinä kovavauhtisemmassa, pitemmässä juoksussa niin kehittyy aika nopeasti, kun sitä alkoi tekemään. Joo, toi leuaveto on varmaan kuitenkin, just niin kuin sanoit, niin helpoin noista
lajeista yhdistää siihen, kun jos haluaisi ihan voimannostoa kilpatasolla, niin sinne joutuisi kuitenkin treenaamaan myös kyykkyä ja maastavetoa jollain tavalla ainakin niin kuin edes ylläpitävästi, mutta leuavedossa tosiaan sen verran eri lihasryhmät työskentelee, että sitä varmaan pystyykin puskemaan aika hyvin eteenpäin samalla, kun työstää sitä puolimaratonia. No se on tuntunut onnistuvan ihan hyvin, ja toki mulla on edelleen Henkko-tavoitteita myös voimannoston puolella, mutta en toki realistisesti ajattele, että on niin kuin silleen SM-kärkitasolle tässä enää voimanostossa pyrkimässä, ja sitten etenkin tässä pienen lapsen kanssa arjessa nyt viimeiset pari vuotta on ollut sen verran kuitenkin tuon palautumisresurssin sen ämpärin suhteen, mistä puhuit, niin vaihtelevaa, että ei sitten myöskään tietenkään pysty kaikkia yhtä aikaa, ja etenkin kun siinä on tuo juoksuhaaste nyt ollut mukana, niin täytyy olla aika tarkkana siinä, että se kokonaisuus ei sitten tulvi yli. Sellainen tuli vielä mieleen myös yksittäisenä näkökulmana, että sähän oot myös ollut tekemisissä enemmän kuin minä, niin tuossa niin kuin fitness- ja kehorakennuspuolella, tai seurannut lajia vähintäänkin enemmän, niin miten sä näkisit, että siellä mä ehkä olen itse kokenut, että se aerobinen harjoittelu ja kestävyysharjoittelu on siellä myös ollut välillä aika suosittua ja sitten taas jonain aikana hyvinkin välteltyä, niin miten sä itse näkisit tällä hetkellä, että miten siinä skenessä se kestävyysharjoittelu, minkälaista roolia se näyttelee, koska sitten siellä lajisuorituksessahan meillä ei se kestävyyssuorituskyky tai kestävyyskunto kuitenkaan myöskään mitenkään kovin kovalla vaateella. No, tällä ei vähän mututuntumana, niin tuntuu, että fitnesspiireissä ylipäätään se kestävyysharjoittelu on sellainen, että se astuu suurimpaan rooliin siinä vaiheessa, kun alkaa kisadietti tai ylipäätään niin kuin pitää saada rasvaa pois, niin sitten sinne ohjelmaan ilmestyy helposti yhtäkkiä 5 kertaa viikossa porraskonetta tai juoksumattoa sun muuta, mutta sitten taas offilla voi olla sellainen, että siellä ei ole lainkaan mitään aerobista harjoittelua, ja tämä on mun mielestä siinä mielessä vähän hassu lähestymistapa, että offilla ylipäätään kun yritetään kasvattaa lihasmassaa ja kehonpainokin nousee, niin se voi olla ihan terveyshyötyjen kannaltakin mukavaa, että siellä olisi edes jonkun verran aerobista harjoittelua, että se maksimaalinen hapenottokyky ja suhteellinen hapenottokyky pysyy mukana siinä nousevan kehonpainon ja nousevan lihasmassankin kanssa, ettei sitten vaan käy niin, että paino nousee ja sitten saat huonommassa kunnossa loppupeleissä niin kuin sydän- ja verisuonielimistön ja hengityselimistön kannalta kuin silloin kevyempänä. Ja sen lisäksi sitten ylipäätään se, että jos sä yhtäkkiä lyöt vaikka 5 päivälle viikossa tai 6 päivälle viikossakin, vaikka se olisi matalatehosta aerobista, mutta kuitenkin, niin silloin se alkaa kuormittamaan mun mielestä jo jonkun verran enemmän, jos sä lähdet nollasta yhtäkkiä niin kuin toiseen ääripäähän, mutta jos sä oot offillakin pitänyt mukana just vaikka 2-3 kertaa viikossa jonkunlaista aerobista harjoittelua, ja sitten se nostetaan vaikka nyt sinne 5 kertaankin viikossa, mitä välillä ihan vaan sen takia, että halutaan kulutusta enemmän, niin tehdään, niin se nousu on vähäisempi, ja sun kroppa on kuitenkin jollain tavalla tottunut myös siihen, sanotaan nyt vaikka jos sä teet porraskonetta tai jotain juoksumattoa, niin siihen iskutukseen, mikä siitä tulee, niin silloin se rasituksen, se kokonaiskuormitus, niin se ei ole niin iso, ja sitten kun samalla se yhdistetään tosiaan siihen vielä, että helposti kalorit vähenee samalla, kun aerobisen liikunnan määrä nousee, ja yleensä kuitenkin siinä myös sitten nämä niin kuin punttitreenien määrät, niin ne ei ainakaan vähene, niin sitten se on vähän sellainen, että okei, sulla ei tule ruokaa tarpeeksi, eli sä palaudut sieltä jo huonommin, ja sitten lisättiinkin yhtäkkiä vielä paljon kuormittavaa liikuntaa, niin se on ehkä vähän sellainen ristiriidassa sitten myös, niin mun mielestä se olisi hyvä fitnesspiireissäkin pitää ihan offillakin jonkunnäköistä peruskuntotasoa yllä, ja sitä, että siellä tulee myös hiukan aerobista liikuntaa. Toki sitten se harjoittelukin on vielä vähän enemmän sellaista, että se voi auttaa vaikka siinä, että kovien, vähän pidempienkin, vaikka kyykky- ja pressisarjojen välillä palautuukin siinä suht nopeasti, kun sulla on sellainen hyvä peruskuntotaso, eikä vaan se, että sä yrität syödä itsesi mahdollisimman isoksi, koska kasvatetaan lihasmassaa, ja sitten sä oot tosi hengästyneenä jonkun 10 toiston haksarjan jälkeen,
että siitä ei tule yhtään mitään siitä treenistä, kun sä piiputat heti ensimmäisen työsarjan jälkeen ja sulla ei ole minkäännäköistä peruskuntotasoa, koska sä oot tehnyt viimeksi aerobista joskus kisadietillä 20 kiloa kevyempänä, niin se on mun mielestä sellainen, että se kannattaa ottaa huomioon siinä harjoittelussa. Joo, ei kun halusin vaan mielenkiinnosta kysyä, että saadaan vähän eri näkökulmia. Sitten tuli mieleen, että itse olen jonkun verran ollut tekemisissä nimenomaan myös niin kuin nopeus- ja nopeusvoimalajien parissa, niin ehkä siitä semmoinen niin kuin tärkein näkökulma, että sitten jos meillä on tämmöisiä selkeästi nopeusvoimaa painottavia vaikkapa treenijaksoja, jollain nopeusvoimaa urheilijalla niin kuin siinä harjoitusvuoden ympäri on jollain tavalla säännöllisesti, mutta etenkin silloin, kun meillä se painotus on siinä nopeusvoimassa, niin silloin se rankempi kestävyysharjoittelu kannattaa kyllä sitten taas vastaavasti jättää mieluummin semmoiselle ihan ylläpitomoodille ja ei ainakaan samassa treenissä tehdä niitä nopeus- ja kestävyysasioita. Eli tämän nopeusharjoittelun ja nopeusvoimaharjoittelun suhteen niin se yhdistetty kestävyysharjoittelu on sitten paljon taas herkempi asia kuin mitä se oli sen maksimivoima- ja lihasmassaharjoittelun suhteen. Eli siellä se sitten vielä muuttuu monimutkaisemmaksi niin sanotusti sen ohjelman ja rytmityksen suhteen. Ja siellä on sitten reilummin jo tämmöisiä niin sanotusti vastakkaisia adaptaatioita. Ja sitten mä näkisin, että semmoinen runsaampi kestävyysharjoittelu niin on sitten herkästi riskinä, että se haittaa sen nopeuden kehittymistä niillä jaksoilla. Niin se kannattaa huomioida, jos on kuuntelijoissa jotain nopeusvoimalajien treenaajia tai urheilijoita. Ja sitten ehkä yleisellä tasolla vielä loppuun voisi sanoa tuosta ohjelmoinnista vinkiksi, että jos haluaa sitä kestävyys- ja voimaharjoittelua yhdistää sitten taas muuten, niin mieluiten teet ne eri harjoitusmuodot eri päivinä. Ja sitten totta kai, jos siellä tulee jollekin tietyille samoille lihasryhmille, kuten mä puhuin tuossa mun omassa treenissä vaikka siitä, että jalkatreeneissä tulee sitten taas juoksun kannalta ikävästi sitä väsymystä, niin totta kai semmoiset asiat kannattaa sitten vielä huomioida, että ne olisi niin kuin mahdollisimman kaukana toisistaan, jotta pääsisi aina treenaamaan mahdollisimman tuoreena. Mutta eri päiville ja sitten taas jos joudut treenaamaan samana päivänä, että sulla on sen verran paljon treenejä viikossa tai hankala aikataulu, niin sitten kannattaa mieluummin tehdä ensin voima ja sitten vasta sen jälkeen se kestävyys, koska todennäköisesti se kestävyys vaikuttaa sitten taas negatiivisemmin siihen voimaan, jos ne tehdään niin kuin peräkkäin aika lyhyen aikavälin sisällä. Kyllä. Tuosta fitness-kysymyksestä tuli vielä se mieleen, että siinäkin on vähän sama ongelma sitten kuin isokokoisilla voimailijoilla. Eli se, että sielläkin yleensä kehon painoa on sen verran ihan lihasmassan kannalta, että se voi olla suht raskasta, jos lähtee ihan juoksulenkeille, niin kaiken iskutuksen ja nivelten kannalta. Toki siellä piireissä on se, että on ehkä laitettu yleensä vaan niin kuin jotain kävelylenkkiä sitten, että se ei lähdekään, etenkään niin kuin isokokoisimmat kehorakentajat ei lähde juoksemaan mihinkään, vaan se on just enemmän kävelylenkkiä tai kevyttä pyöräilyä, mutta sitten se, että jos puhutaan jostain sellaisesta urheilijasta, kenellä voisi olla mahdollisuudet myös lähteä ihan juoksulenkillekin, niin se kannattaa ottaa huomioon sitten, että jos et saa hirveästi juossut koskaan ja sulla on merkittävä määrä lihasmassaa, niin se voi tulla yllätyksenä nivelille myös siellä, että se kannattaa pystyä ottaa kevyt startti siihen tai miettiä myös niitä muita aerobisen liikunnan muotoja tai esimerkiksi jaksottaa niitä jotenkin, että siellä tulee sitten pari lenkkiä viikossa ja sitten loput tulee vaikka jotain kuntopyörää tai soutukonetta tai tämän tyylistä, että sitten ei oteta polvista ja lonkasta heti kaikkia irti, etenkin kun siellä pitää todennäköisesti olla muutama jalkatreenikin viikossa. Kyllä. Alkaisiko meillä olla tämä aihe käsiteltynä tältä erää? Joo, tuleeko vielä jotain loppukaneetteja mieleen vai? Mun mielestä tämä oli aika tällainen hyvä ja tiivis paketti. Saatiin varmaan kaikki pääpointit käsiteltyä ja toki sitten kuuntelijat voi laittaa meille viestiä, jos tulee jotain täydennettävää tai muita ajatuksia mieleen tai tulee vaikka niistä heavyweight running
jutuista, että joku on käynyt juoksemassa jonkun puolimaratonin myös tai polkujuoksun tai mitä ikinä näitä voi ollakaan, niin ihan mielenkiinnosta kuullaan myös, että millaisia matkoja sitten mennään. Kyllä. Ja toivottavasti tämä toimii nyt ennen kaikkea semmoisena rohkaisuna voimailijoille vähän tutustua lisää siihen kestävyysharjoitteluun ja tutkia, että minkä verran sitä arkiaktiivisuutta ja liikuntaa niin kuin muuten tulee siinä omassa arjessa sen pelkän voimaharjoittelun lisäksi. Ja sitten tilanteen mukaan lähtee ehkä sieltä sitten kokeilemaan jotain pieniä lisäyksiä siihen viikkorutiiniin. Hyvä. Ei muuta kuin kiitos kuuntelusta ja palataan seuraavassa jaksossa. Hei hei. Hei hei.